Ja tervetuloa jälleen kerran Turvahuoneeseen, podcastiin, jossa puhutaan järkevästä käytännön varautumisesta. Ja mukanasi matkalla jälleen kerran Janne Nevalainen, tämän podcastin juontaja, Turvahuone-blogin ylläpitäjä ja linnanomistajan käsikirjan kirjoittaja. Ja tänään jutellaan aiheesta, kuinka varautumisen linna voi toimia kehyksenä sun kodin varautumiselle. Eli puhutaan siitä, että miten selkeä rakenne varautumisessa voi muuttaa kaiken. Sä et välttämättä tarvitse enempää tavaroita tai enemmän ostoksia, vaan tärkeää on miettiä se kehys, jonka kautta varautuminen alkaa oikeasti hahmottua. Ja lähdetäänpä liikkeelle siitä 72 tunnin varautumisesta. Eli tämähän on se tuttu viranomaisten suositus, että jokaisella meistä tulisi olla 72 tunniksi varusteita, esimerkiksi poikkeustilanteisiin, jotta me pärjätään ilman yhteiskunnan apua. Ja se 72 tuntia on erittäin hyvä lähtökohta, eli se kannattaa totta kai katsoa kuntoon, mutta mä näen, että se on enemmänkin etappi meidän matkallamme. Se ei ole määränpää. Mutta koska jos mietitään, että okei, mihin se meitä valmistaa? No 72 tuntia, se on yhtä kuin 3 päivää. Se on sähkökatko, joka menee ohi, se on lumimyrsky, joka laantuu, eli siitä 72 tunnista voi pärjätä ilman varautumistakin. Toki se 72 tunnin varautuminen auttaa niihin tämmöisiin erilaisiin ongelmatilanteisiin, ja se kannattaa ehdottomasti hoitaa kuntoon. Mutta jos mietitään tätä varautumista sitten laajemmalta näkökulmalta, niin se 72 tunnin varustelista auttaa vain niihin tiettyihin asioihin meidän elämässämme. Mutta koska elämä tapahtuu, niin meillä voi tapahtua paljon muitakin asioita kuin ne, mihin se kaappiin ostettu taskulamppu tai säilykepurkki pystyy auttamaan. Ja tänään puhutaan siitä järjestelmästä. Eli jos ajatellaan sitä tyypillistä tilannetta, eli tulee se hetki, varoitus, uutinen esimerkiksi, että on joku myrsky tulossa, tai tapahtuu sähkökatko, vesikatko, niin jokin juttu saa sut miettimään, että nyt täytyy tehdä tälle varautumiselle jotakin. No, sä päätät tehdä asialle jotakin, sä olet kuullut 72 tunnin varautumisesta, sä katsot ehkä jonkun tarkistuslistan, menet kauppaan, ostat sitä ruokaa kaappiin 78 tunniksi, ehkäpä taskulampun, varmastikin niin jonkun matkaradion lähetysten vastaanottoa varten tai jonkun ensiapupakkauksen. Ja totta kai, kaikki nämä ovat niitä tärkeitä asioita, mutta ongelmana tässä on juurikin se, että sitten aika usein se varautuminen jää siihen. Eli okei, meillä on ruokapurkkeja kaapissa, meillä on se taskulamppu ehkä jossakin siellä varastossa, toivottavasti siihen on pattereita sitten, kun sitä tarvitaan. Tai sitten ensiapupakkaus on siellä jossain hyllyn päällimmäisenä odottamassa sitä käyttöään, mikä sitten ehkä joskus tulee. Kun mietitään sitä kokonaisvaltaisempaa varautumista, niin tämähän on enemmänkin niin kuin ostoslistan täyttämistä. Eli ehkä tässä niin kuin ongelmana on se, että tässä ei ole oikeastaan mitään kehystä. Sulla on joku lista, minkä sä täytät, että nyt me tarvitaan sitä riisiä, me tarvitaan säilykkeitä, me tarvitaan se taskulamppu. Ja sitten sä ostat ne tavarat ja sitten se on siinä. Eli ei ole tavallaan niin kuin tapaa niin kuin miettiä, että mikä se meidän kokonaisvarautuminen pitäisi olla. Meillä ei ole kehystä siihen. Ja sitä varten on varautumisen linna. Eli tämä varautumisen linna on siis tämmöinen varautumisen kehys, jonka mä olen suunnitellut turvahuonetta varten, ja tosiaan olen kirjoittanut sitä myöskin erillisen kirjan. Ja tämä oikeastaan tuo meille semmoisen jäsentämisen siihen varautumiseen, sillä tavalla, että se varautuminen on hallittavissa. Jos sulla ei ole tämmöistä, niin jos otetaan nyt tämä linna-metafora tähän, jos sulla ei ole selkeää suunnitelmaa, niin ne sun erilaiset niin kuin tekemiset ja ostokset on vähän niin kuin semmoisia irrallisia kalusteita. Eli niillä ei ole mitään omaa paikkaa siinä meidän varautumisen linnassa. Ja tämä varautumisen linna on tosiaankin sitten tavallaan se kehys, että me ruvetaan niin kuin tavallaan rakentamaan niin kuin linnaa meille, missä on erilaisia huoneita, ja sä olet niin kuin tavallaan saanut tehtäväksi, että sä olet linnan omistaja, sun täytyy hoitaa niin kuin se linnan elämä kuntoon siten, että se jokainen linnan osa-alue toimii niin kuin kuuluukin.
Linnassa on huoneita ja jokaisella huoneella on oma tehtävänsä tässä varautumisessa. Linnan rakentaminen ei oikeastaan lopu koskaan, vaan se kehittyy, koska tilanteet muuttuu, tarpeet muuttuu ja aina voit parantaa jotakin huonetta. Ehkä jossakin huoneessa on vielä reikiä tällä hetkellä, mikä täytyy paikata. Ehkä joku huone on jo niin kuin täysin kunnossa, mutta sitä täytyy ylläpitää. Eli sä voit priorisoida asioita, tehdä pieniä tai isompia päätöksiä, jotka vie sitä kokonaisuutta eteenpäin. Mutta sulla on kuitenkin joku kehys, mihin nojata. Ja tämä tekee varautumisesta hallittavaa. Eli se ei ole semmoinen kertaluontoinen ostoslista, mikä me suoritetaan ja sitten oletetaan, että kaikki on kunnossa, vaan meillä on rakenne, joka kasvaa sun elämän mukana. Ja tähän linnaan kuuluu melkoinen määrä huoneita, eli tässä linnassa on 19 eri huonetta. Ja me tullaan käymään näitä huoneita läpi näissä tulevissa jaksossa. Ne on osa sitä varautumista, sitä varautumissuunnitelmaa, mutta tänään katsotaan enemmänkin semmoinen kokonaiskuva. Ja että tämä on vähän helpommin hallittavissa, niin mä olen jakanut nämä huoneet 5 eri ryhmään. Eli jos mietitään sitä varmastikin sitä, niin kuin, mikä nyt on yleensä varautumista keskustellessa lähimpänä sitä meidän niin kuin 72 tuntia ja sitä niin kuin varautumista, sitä kriittistä varautumista, on totta kai se selviytymisen perusta. Ja täältä löytyy huoneita kuten kaivo, mikä pitää huolen sitä meidän veteen liittyvästä varautumisesta. Vesihän on yksi tärkeimpiä varautumisen elementtejä meillä. Ruokavarasto pitää puolestaan huolen sitä meidän kotivarasta, että meillä löytyy sitä kotivaraa, meillä on ruokaa varastossa, me kierrätetään sitä ruokaa tarvittaessa, että sitten kun sitä kotivaraa tarvitaan, niin siellä sitten ei ole 5 vuotta vanha hernetölkki odottamassa. Keittiö keskittyy siihen poikkeustilanteiden ruoanlaittoon, kuinka me tehdään ruokaa silloin, kun vaikka sähköt on poikki. Käymälä taas puolestaan ottaa huomioon poikkeustilojen saniteettiolot, kuinka me pidetään itsemme terveenä poikkeustilanteessa. Ja takkahuone sitten pitää huolen lämmityksestä, koska on tärkeää muistaa, että Suomen kesä on lyhyt, ja meidän täytyy ottaa huomioon, että kuinka me pysytään lämpimänä, jos tapahtuu vaikkapa sähkökatko. Eli nämä on semmoisia niin kuin selviytymisen perusteita, joita ilman ei pärjää, ei normaalioloissa. Sä tarvitset joka päivä ruokaa, vettä, lämpöä, ja eikä sitten varsinkaan myöskin se kriisitilanteessa. Eli tästä se varautuminen sitten yleensä alkaa. Nämä on niin kuin ne ensimmäiset asiat, jotka meidän täytyy hoitaa kuntoon. Ja toinen ryhmä on tieto ja terveys. Eli sieltä löytyy sitten taas asioita, kuten esimerkiksi lääkintäasema. Lääkintäaseman tarkoituksena on huolehtia, että sulla on tarvittavat välineet, jos tapahtuu vaikka joku tapaturma tai pidät terveydestäsi huolta. Onhan sulla reseptilääkkeitä tarpeeksi varastossa, että sä et ota sitä viimeistä tablettia, kun sä menet ostamaan uutta. Eli pidetään huolta sitten terveydestämme. Samoin myöskin sitten kirjasto on myöskin hyvin tärkeä. Eli kirjasto on se tieto, mitä sä tiedät. Se voi olla se, että sä olet opetellut asioita, tai sitten asioita, jotka sä haluat pitää niin kuin yllä jossain kirjassa. Sulla voi olla vaikka esimerkiksi tämmöinen pieni kirjasto tehtynä, missä sulla on sitten kaikkia tietoja. Oli se sitten fyysinen kirja, tämmöinen kirjahylly tai sitten vaikka tietokoneelle ladattuja dokumentteja. Mutta se on tosiaankin tärkeää muistaa, että varautuminen ei ole vain sitä tavaroiden hamstraamista, vaan sun täytyy myöskin tietää, mitä sä teet. Ja siinä kirjasto on hyvin tärkeässä roolissa. Sitten vielä 3. huone, mikä tähän tieto- ja terveyskategoriaan menee, on myöskin kuulutussali. Kuulutussalin ideana on toimia yhteytenä ulkomaailmaan, eli miten sä saat tietoa, miten sä voit kommunikoida ulkomaailman kanssa. Ja tällä on oikeastaan myöskin hyvin tärkeä rooli myöskin meidän jokapäiväisessä elämässä, eli kuinka sä esimerkiksi pystyt tunnistamaan misinformaation, disinformaation, tiedon vaikuttamiskampanjat. Nämä ovat semmoisia todella tärkeitä taitoja tänä päivänä osata. Mutta kuulutussaliin myöskin kuuluu totta kai se, kuinka mä pystyn kommunikoimaan, jos vaikka esimerkiksi nyt niin kuin nämä yleiset viestintäkanavat ovat poikki. Sitten siirrytäänkin jo 3. ryhmään, eli tuotanto ja resurssit. Ja täältä löytyy sitten huoneita, kuten kasvihuone. No, kasvihuoneen ideana on toimia sun omavaraisuutena, ja nyt siis ei tarkoita, että sun täytyy muuttaa maalle ja perustaa oma farmi, vaan se riittää ihan, että
kasvataan vaikka salattia ruukussa vaikka parvekkeella, koska jokainen asia, minkä sä teet omavaraisuutesi eteen, on hyväksi sulle. Sä saat terveellisempää ruokaa, se on kirjaimellisesti lähituotantoa, jos nappaat siitä niin sun parvekkeelta jonkun tuoreen salattinipun tai tomaatteja esimerkiksi. Ja se myöskin voi säästää myöskin rahaa. Eli se jo pienessä tuotannossa totta kai se on hyvin pieni säästö, mutta jokainen asia, minkä sä teet itse oma tuotantoa, on aina paremmaksi sulle. Plus siinä samalla sen myöskin opit, että kuinka sä voit esimerkiksi kasvattaa ruokaa. Toinen huone, mikä tähän alueeseen kuuluu, on paja. Eli paja menee aika lailla käsi kädessä kirjaston kanssa. Eli tämä on sitten niitä kädentaitoja. Osaatko sä esimerkiksi korjata jonkun rikkinäisen osan? Osaatko sä vaihtaa tyhjän renkaan autoosi? Osaatko sä esimerkiksi niin rakentaa asioita? Ja tämä on jälleen kerran sitä, että varautuminen ei ole vain ainoastaan sitä, että sä haalit tavaroita sinne hyllyyn, vaan sun pitää osata tehdä myöskin asioita. Sun pitää tietää asioista, sun pitää osata tehdä asioita, ja paja ottaa juuri sitten siihen kantaan. Onko sulla osaamista, onko sulla kädentaitoja, onko sulla työkaluja tehdä asioita. Kolmas huone, joka löytyy tästä ryhmästä, on tuulimylly. Tämä oikeastaan kyllä myöskin voisi mennä sinne meidän ensimmäisen ryhmään, eli sinne varautumisen perusteisiin, koska tämän tarkoituksena on sitten taas puolestaan huolehtia siitä sun kodin virran tuotannosta. Pienimmilläänhän tämä voi olla vaikka se powerbankki, millä sä pystyt lataamaan sun puhelimen poikkeustilanteessa. Nyt sähköt on vaikka poikki vaikka puoli päivää, niin sä pystyt lataamaan sun puhelimen ja käyttämään vaikka puhelinta ja tarkistaa, että mitä tapahtuu tällä hetkellä. Mutta tuulimyllyn rooli korostuu varsinkin pidemmissä poikkeustilanteissa. Eli jos puhutaan, että nyt vaikka olisikin semmoinen tilanne, että sähköt olisivat poikki vaikka viikon jostain syystä, niin tuulimyllyn avulla sä voit pitää sun kodin pyörimässä. Nyt ruvetaan sitä puhumaan esimerkiksi aggregaateista, että sulla on aggregaatti tai esimerkiksi akkupankki, mutta tosiaankin tämä huone menee vähän niin kuin niihin kumpaankin rooliin, eli niin se ihan siinä perusvarautumisessa joku powerbankki on varmastikin hyvä olla, mutta sitten taas, jos niin kuin tilanne pitkittyy, niin sitten niin kuin totta kai se virran tuotanto sitten vähän raskaammilla työkalulla on sitten tarpeellista. Ja sitten vielä yksi huone, eli rahaholvi. Rahaholvi sisältää nimensä mukaisesti kaiken sun varallisuuden. Ja rahaholvissakin on useita tasoja. Sä voit tarvita rahaholvia ihan vain johonkin nopeaan käteeseen, eli kannattaa pitää pieni määrä käteistä jemmassa, jos nyt vaikka käy niin, että esimerkiksi pankkien maksuliikenne ei toimi, niin sä pääset nyt ainakin kauppaan hakemaan ne tärkeimmät tavarat käteistä hyödyntämällä. Mutta rahaholvissa on sitten myöskin muita tasoja, jos mennään vähän pidemmälle, niin on totta kai hyvä pitää pientä vararahastoa. Esimerkiksi nyt, jos vaikka tiskikone hajoaa, tai vaikka se auton vikavalo syttyy just väärällä hetkellä, niin se ei suista sua ihan heti ongelmiin, vaan sulla on nyt vaikka joku pieni rahapotti sivuun laitettu jonnekin toiselle tilille vaikkapa, mitä sä voit sitten käyttää. Ja pidemmällä tähtäimellähän tämä sitten saattaa myöskin viedä pidemmälle, eli kun sulla on se käteisvarat kunnossa, sä oot pistänyt pikkusen ehkä sivuun mahdollisuuksiesi mukaan sitä rahaa, niin ehkäpä tämä sitten saattaa myöskin myöhemmin sitten vaikka siirtyä sijoitustoimintaan esimerkiksi, eli sä pystyt alkamaan sitten vaikka kerryttämään sitä sun omaisuutta sitten vaikka rahaholvissa vaikka sijoitustoiminnan kautta. Mutta totta kai rahaholvi on sellainen, mitä jokainen omien mahdollisuuksiensa mukaan lähtee kerryttämään, mutta yhtä kaikki se on tärkeää, että meillä on ainakin hieman puskuria rahallisesti, jota me voidaan käyttää, jos tulee yllättävä tilanne. Sitten siirrytäänkin 4. ryhmään, eli se on sitten taas turva ja yhteisö. Eli täältä löytyy myöskin useampia huoneita, ja lähdetään liikkeelle tähystystornista. Tähystystornin ideana on toimia nimensä mukaisesti sun tähystystorninnasi, eli sä näet vähän mitä ympärillä tapahtuu ennen kuin niistä tulee ongelmia. Ja tähystystorni oikeastaan, sillä on vähän samanlaisia toimintoja kuin kulutussalilla, joka oli siis se meidän poikkeusolojen kommunikaatio, mutta myöskin sitten vaikka sitä misinformaation tunnistamista, niin tähystystornilla on vähän samoja asioita. Eli sä olet hereillä,
mitä tapahtuu tällä hetkellä, pitääkö johonkin valmistautua, että esimerkiksi joku syysmyrsky, saat kuulla sitä viimeisellä minuutilla ja sitten saat pulassa sen kanssa. Eli sulla on aikaa reagoida asioihin, mutta täälläkin tosiaankin tarkoituksena on ottaa huomioon se, että mikä tieto on luotettavaa, mihin pystyy luottamaan, mikä tieto on vaikka esimerkiksi hieman liioiteltua tai pyrkii johdattamaan sua harhaan. Harjoitussali puolestaan pitää huolen siitä, että sun fyysinen kunto on vaadittavalla tasolla. Oikeastaan tämäkin menee ehkä myöskin sinne lääkintäsalin kanssa, joka keskittyy terveyteen, niin tämä on hyvin lähellä myöskin sen toimintaa, mutta erilaisten lääkinnällisten olosuhteiden sijaan tämä niin kuin keskittyy siihen, että mikä sun fyysinen kuntosi on. Ja täällä nyt siis ei tarkoita sitä, että sun nyt täytyy käydä salilla joka päivä ja juosta maratonin, vaan ihan juuri se, että mikä sun fyysinen kunto on, pystytkö sä kantamaan asioita, pystytkö sä kiipeämään, vaikka jos täytyy vaikka mennä hakemaan jokin asia, oletko sä miten toimintakuntoinen, jos tapahtuu tämmöinen vaikkapa poikkeustilanne. Ja totta kai hyvä fyysinen kunto edesauttaa myöskin sitä terveyttä. Vallihauta ja linnan muurit ovat taas puolestaan suojaustekniikoita. Vallihaudan ideana on toimia sun fyysisenä suojauksena, miten sun koti on suojattu, onko sulla vaikka automaattisesti syttyvät valot, vaikka jos joku liikkuu pihalla, onko sulla esimerkiksi joku valvontajärjestelmä käytössä, mitä sä voit käyttää, eli onko sun etuoven lukko kunnossa, miten helppo sun kotiin on päästä, jos et ole kotona. Ja sitten taas puolestaan linnan muurit on sitten taas enemmänkin sitten esimerkiksi tilannetietoisuutta, tai sitten jos vaikka tapahtuu vaikka joku tilanne, niin kuinka sä pystyt henkisesti selviytymään jostain tilanteesta. Eli myöskin tämmöistä henkistä varautumista erilaisiin tilanteisiin. Ja sitten vielä löytyy viimeinen huone tässä ryhmässä, joka on salakäytävä, ja se on sitten se viimeinen oljenkorsi. Eli joka on siis bug-out-strategia tai evakuointistrategia. Eli jos kaikki muu menee pieleen, ja se sun linnasi ei enää pysty ylläpitämään sun toimintoja, tulee vaikka joku todella poikkeuksellinen, pitkään kestävä poikkeustilanne, sun talo rupeaa vaikkapa jäätymään talvella siten, että siellä ei enää pysty asumaan. Niin mikä sun poistumisstrategia on? Mihin sä menet? Mitä otetaan mukaan? Miten päästään perille? Toivottavasti tätä ei koskaan tulla tarvitsemaan, mutta se on kuitenkin hyvä olla mietittynä. Ja sitten vielä viimeinen ja 5. ryhmä on sitten hyvinvointi ja jatkuvuus. Täältä löytyy 2 huonetta. Hallintohuoneen ideana on toimia sun suunnittelukeskuksena, eli tämä on se huone, missä tehdään ne päätökset, joka sitten tukee sitä muuta linnaa. Tämä huone ottaa kantaa kysymyksiin, että onko sun dokumentaatiot kunnossa, oletko sä muistanut testata asioita, kiertääkö se esimerkiksi se sun ruokavarasto tarpeeksi, että siellä on mitään vanhentuneita ruokatarvikkeita, mitä me tehdään, jos tapahtuu joku poikkeustilanne, onko meillä siihen suunnitelmaa. Niin hallintohuoneen ideana on miettiä juuri tätä, että kun jotakin tapahtuu, niin sitten sä et rupea miettimään, että mitäs me nyt tehdään, vaan sulla on jokin ajatus ja toimintasuunnitelma, mitä tehdään, jos jotakin tapahtuu. Ja sitten taas puolestaan perintösali, no se on sitten ehkä se meidän jokaisen viimeinen huone. Eli perintösalin ideana on toimia huoneena, joka määrittää kuvainnollisesti sen, että mitä tapahtuu, kun linnan omistaja siirtää perintönsä eteenpäin. Ja nämähän ovat semmoisia asioita, joita aika harvoin halutaan miettiä tai keskustella, mutta ne ovat kuitenkin äärimmäisen tärkeitä. Eli esimerkiksi, että onko sulla testamentti kunnossa, onko hoitotahto tehty, entä edunvalvontasuunnitelma. Eli nämä on semmoisia asioita, jotka on niin kuin hyvä hoitaa totta kai mielellään jo hyvissä ajoin etukäteen ennen kuin niitä tarvitaan. Nämä voi hoitaa hyvin nuorella iällä, niitä ei tarvitse jättää sinne ihan sinne niin kuin viime hetkiin, vaan mitä aikaisemmin nämä on tehty, niin sitä parempi, koska koskaan ei tiedä, mitä elämä tuo mukanaan. Mutta perintösali on totta kai myöskin muuta. Se on myöskin sitä, mitä me jätetään eteenpäin. Eli se on myöskin esimerkiksi tietoa, arvoja, jatkuvuutta, jotka voidaan sitten siirtää perillisille eteenpäin perintösalin kautta. Eli siinä oli kaikki meidän 19 huonetta. Melkoinen lista, mutta 5 ryhmään jaoteltuna, ja niistä rakentuu yksi linna. Ja tämähän saattaa totta kai alkuun kuulostaa hyvinkin isolle projektille, mutta se ei ole se pointti.
Eli nyt pointti on siis se, että sulla on nyt kartta. Eli nyt sä voit ensimmäistä kertaa katsoa sitä omaa tilannetta ja nähdä kokonaisuuden, joka siis ei ole vain joku yksittäinen tavara jossain hyllyllä tai joku ostos, minkä sä olet tehnyt aikanaan. Ja nyt sä pystyt alkaa myöskin miettimään sitä sun omaa linnaa, että kuinka se on rakennettu. Eli miten se linna kannattelee sua tällä hetkellä? Onko jotain huoneita, jotka vielä vaatii parantamista tai ovat vielä täysin rakennusvaiheessa, ja onko jotkut huoneet semmoisia täysin valmiita, että niitä täytyy vain ylläpitää? Ja tässä oikeastaan tulee se juttu, mistä myöskin puhutaan usein varautumisessa, että no, mitä sitten, jos mitään ei tapahdukaan? Niin tämä linna kannattelee sua aina. Se ei ole vain kriisitilanteita varten, vaan sen tarkoitus on myöskin tukea sua ihan sun jokapäiväisessä elämässä. Esimerkiksi ruokavarasto, eli se meidän ruokaan liittyvä varautuminen, no se on totta kai vakuutus sitä vaikeaa tilannetta varten, jota nyt et toivottavasti koskaan tarvitse, että sun täytyy varautua siihen niin kuin poikkeustilanteeseen. Mutta se on myös ruokaa, mitä sä oot ostanut edullisemmalla hinnalla, koska ruoan hinta kuitenkin, kuten moni muukin tuote, niin tuppaa nousemaan koko ajan. Ja se on myöskin hyvä kiireisen arjen pelastaja. Sulla on mennyt vaikka myöhään töissä, et kerki käymään kaupassa, niin hei, sulla on ruokaa kotona. Sä olet ehkä kipeänä, et pääse kauppaan, niin hei, sulla on kuitenkin ruokaa kotona. Samalla tavalla rahaholvi ei ole vain kätestä, joka makaa tyhjän panttina, vaan se on likviditeetti, se on energiaa, jota voi käyttää silloin, kun sitä tarvitaan. Oli syy mikä tahansa. Esimerkiksi joku yllättävä meno, just vaikka se tiskikone hajoaa esimerkiksi, tai autoon tulee joku ongelma, mutta sulla on myöskin käteisvarantoja, mitä sä voit käyttää nopeasti, jos vaikka tulee vaikka joku erittäin hyvä tarjous vastaan, tai joku sijoitusmahdollisuus. Niin samalla tavalla tämä rahaholvin sisältämä raha ei ole vain tyhjän panttina, vaan se on valmius, jota sä voit käyttää tarvittavassa tilanteessa. Eli linna ei odota kriisiä. Se toimii nyt, normaalissa arjessa, joka päivä ja jopa myöskin silloin, jos se arki häiriintyy. Nyt sulla on kartta kädessäsi, jota me sitten lähdetään viemään eteenpäin sitten seuraavissa jaksoissa, mutta ennen kuin lopetellaan, niin yksi kysymys vielä tähän loppuun. Nyt kun me käytetään näitä linnanhuoneita läpi, niin mikä huone sinun linnassasi on tällä hetkellä vahvin? Onko sulla joku huone jo täysin valmis? Entä onko joku huone, joka on vielä täysin rakennusvaiheessa ja kaipaasi apuja? Mutta tässä oli kaikki tällä kertaa. Turvahuoneen ovet sulkeutuvat taas hetkeksi aikaa, mutta palaamme pian seuraavan jakson parissa. Kiitos kuuntelusta.